Let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping. Tuli nyt kuitenkin jossain vaiheessa. Juuso! Kässärit. Mä tulostin nää jo. Hyvä. Mä vien tän yhden paperin tossa. No niin, nyt pitäis sitten viettää. Essee palauttaa siis tässä pitäis vielä. Kukaan tajunnut meidän juttu, niin kaikki vaan kyllä tää aika hyvin meni kameraan. Niin. Ville kävelee. Äänitysmies. Äänitysmies Vesa Masenen sinne. Saa sitten tää live-leikkaamo. Tuolla näkyy sitten nämä kaikki kamerat, että mitä on käytössä. Oliko se nyt niin, että P tuon leikkaaja? Joo. Tällä kertaa pukki ottaa poikkeuksellisesti vastaan puheluita ihan kaiken ikäisiltä. Halo, täällä joulupukki. Halo, täällä tasavallan presidentti.